No niin, moikka. Hei, mun nimi on Vilma Pekkala ja me ollaan Salibändiliiton viestinnän kanssa kierretty miesten salibändiliigan paikkakuntia läpitte. Eli meillä on ollut käynnissä tämmönen liigakiertueeksi kutsuttu vierailukiertue. Ja meillä on viimeinen paikkakunta ja seura vielä jäljellä. Eli tänään me mennään SPV:n luokse Seinäjoelle. Tänään on luvassa SPV-TPS-peli ja lähdetään pikkuhiljaa kohti hallia. Ja ajatus olisi ottaa heti hallille päästyämme niin Tuulikki Kangasluoma haastatteluun. Tuulikki toimii muun muassa tapahtuma- tai ottelun vastaavana ja vastaa peleistä ja paljon myös muista seura-asioista. Eli lähdetään tästä kohti hallia ja käydään nappaa heti Tuulikki sitten hallille päästyämme haastatteluun. Tosi hallille saavuttuin. Mä pongasin heti myös Tuulikki Kangasluoman täältä. Hei, mitä sen näin kuuluu? Seniorille kuuluu oikein hyvää. Meillä on mennyt kausi hyvin. Nähty hyviä pelejä, vauhdikasta menoa ja meidän seuralla on kans ihan hyvä fiilis nyt. Meillä on juhlavuosi alkamassa ja hyvää kuuluu, kiitos. Mitä SPV on? SPV on iso punainen perhe. Tää on aika yhteisöllinen seura. Meillä puuhataan yhdessä aika paljon ja niin kuin tää viikonloppukin nämä kaksi peliä tulee osoittamaan, että meillä on täällä iso porukka meidän junnujoukkueita tekemässä töitä yhdessä ja perhe. Mitkä on teidän seuran suurimmat voimavarat? Varmaan toi, mitä mainitsin, niin tämä talkoohenki on ainakin yksi yhteisöllisyys siihen liittyen. Eli meillä kyllä oikeasti tehdään niin porukalla täällä töitä ja junnut ja aikuiset yhdessä. Peli on vielä pari tuntia aikaa. Mä voisin ottaa vielä yhden pelaajan haastatteluun. Ja mä haluaisin semmoisen, jolla on mahdollisimman kova kokemus SPV:stä, niin tuleeko sulle jotain mieleen? No tämmönen meidän oma junnu, joka nyt pelaa tuossa miesten edustusjoukkueessa, niin Konsta Haukkala. Mä luulen, että siinä olisi aika hyvä haastateltava sulle. Okei, hei, suunnataan seuraavaksi Konstan jutuille. Joo. Kiitos Tuulikki. Kiitos. Noni, hei, mä äsken haastattelin Tuulikkia ja kysyin häneltä, että kuka voisi olla pelaaja, joka on oikein SPV-läinen. Ja hän vinkkasikin Konstan. Hei, minkälainen tarina sulla on tähän päivään? Miten sä oot päätynyt tähän joukkueeseen pelaaja SPV:hen? No joo, siinä junnuna heti aloitin, heti kun oli mahdollista siinä jossakin 5 vuoden tietämillä. Ja sitten siinä aina katsonut tätä edustusjoukkuetta niin ylöspäin. Ja sitten paljon käynyt katsomaan niiden pelejä ja aina haaveillut sitä, että siellä pääsisi joskus pelaamaan. Ja sitten kun niitä junnuvuosia on ollut sen verran takana ja on kehittynyt sen verran, niin on sitten ollut mahdollisuus päästä tänne. Ja oikein mukavasti on otettu vastaan tähän joukkueeseen ja täällä on hieno pelata. Tehän niin, otetaan Konsta nyt pelkästään kuvaan, eli mä hyppään kameran toiselle puolelle ja otetaan Konsta kuvaan loppuihin kysymyksiin. No niin, miten sä kuvailisit, mitä on olla SPV-läinen? No, SPV-läinen, niin se, siinä on heti tulee mieleen sellainen tietty työmoraali, että kaikki on valmiina tekemään töitä ja puhaltamaan siihen yhteen hiileen ja se näkyy niin kuin tuossa edustusjoukkueessa ja kaikissa muissakin joukkueissa ja sitten taustahenkilöissä, että kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja on tosi tavoitteellinen joukkue ja seura, että halutaan menestyä ja se näkyy sitten arkitekemisessä. Miten sä kuvailisit SPV:tä salibändin seurana? No tosi yhtenäinen seura ja niin kuin sanoin, että kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja tässä on kaikilla sellainen työmoraali kunnossa, että kaikki on valmiina tekemään töitä tähän hommaan eteen. Niin pelaajat kuin sitten seuran työntekijät. Te kohtaatte parin tunnin päästä TPS tällä Seinäjoki areenalla. Mitkä on sun fiilikset illan peliin? Oikein mahtavat, että täällä areenassa on hienot puitteet ja hieno tapahtuma järjestetty ja juhlaottelu ja samalla Suomen Cupin peli, niin oikein innolla odot. Hei, kiitos Konsta ja tsemppiä pelin valmistautumiseen. Kiitos. Tältä Seinäjoki areenalta SPV:n pelistä on löytynyt myös junior-pelaaja Eeli Toivonen. Hei, peli on pian alkamassa, niin millä fiiliksillä SPV lähtee tämän illan peliin? Hyvillä fiiliksillä. Pelaatko sä itse sählyä? Mikä sun mielestä sählyssä on kivointa? Maalin tekeminen. Ootko sä tehnyt monta maalia? Mites
sä oot käynyt katsoa ahkerasti SPV:n pelejä, niin löytyy sulta lempparipelaajaa? Jari Hankkiva. Jari Hankkiva. Minkä takia Jari on paras pelaaja? Mitä sä luulet, tosin peli on pian alkamassa, niin mitä sä luulet, että miten peli päättyy? Pidetään siis peukut pystyssä SPV:lle. Kiitos Eeli. Täällä on ensimmäinen erä pelattu ja peli on tällä hetkellä 4-1 TPS:n puolelle. Ja mä lähdin fanikatsomosta Elinan. Moikka! Hei, miten sä oot päätynyt SPV:n fanittamisen pariin? Mä luulen, että 2011-2012 vuonna mä totisesti päätin liittyä tähän faniksi, koska SPV:n päävalmentaja Tommi Koponen kuuluu samaan seurakuntaan kuin mä, niin se tuntuu luonnonsijalta tietenkin kannustaa Tommi voittoon. Mitä SPV sulle antaa? Se antaa tosi paljon. Ensinnäkin mä saan näyttää mun temperamenttiväriä, mikä on punainen, niin se on tosi hyvä. Ja SPV on kyllä todella hyvä joukkue ja se on yhteisöllinen ja kaikki se, niin kun siinä on todella hyvä henki. Onko sulla lempipelaaja kentältä? Mikko Kohonen on se ihan kaikista parhain, mutta kaikki pelaajat on tosi hyviä. Mites luulet, että on ensimmäinen erä pelattu ja SPV on 4-1 häviöllä tällä hetkellä. Mitä luulet, miten peli päättyy? Kyllä mä veikkaan, että se päättyy 15-5. Elikkä me voitetaan. No niin hei, loistavaa, kiitos ja pidetään peukut pystyssä SPV:lle. Okei, kiitos. Toinen erätauko on juuri alkanut ja tilanne on 5-6 TPS:n johdolle. Mä sain haastattelun Joni Nelimarkan Bayer-kaarilta ja te teette yhteistyötä SPV:n kanssa. Haluatko kertoa tästä kuviosta vähän lisää? Joo, tämä on ollut suuri kunnia olla SPV:n matkassa. Itse asiassa muistelin tuossa, että me ollaan oltu SPV:n liiga koko liigauran mukana ja ihan sieltä alkulehdiltä asti ollaan oltu. Sitähän tulee silloin 15 vuotta jo yhteistä taivalta tässä sponsoroinnin ja yhteistyön merkeissä. Miksi kumppanuus salibändiseuran kanssa? Pohjanmaalla ja Seinäjoella on aika hyvin nosteessa ja on ollut jalkapallo ja salibändi, varsinkin salibändi viime aikoina. Ja kyllä mä näkisin niin kuin Bayer-kaaren arvojen ja SPV:n arvojen pohjalta tämän kumppanuuden. Meillä on hyvin samanmoinen ajatusmaailma elämästä ja toiminnasta, miten toimitaan. Ja se on ollut erittäin antoisa. Ja se, että tämä on viihdyttävä laji. Ja sillä tavalla, että tässä on aika iso se harrastajamäärä. Ja kuitenkin helppo lähteä mukaan sitten, jopa perheen voi. Sä oot tänään täällä katsomassa SPV-TPS-peliä. Käykö sä usein katsomassa pelejä? Ja mikä sun mielestä täällä hallilla on fiilis? Kyllä mä pyrin olemaan jokaisessa pelissä mukana, kun vaan suinkin töitä ehtii. Ja onhan näissä fiilistä. Nämä on rakennettu hyvin nämä tapahtumat ja tässä on tätä oheistoimintaa mukana mukavasti ja yhteistyökumppaneilla on järjestetty kohtaamisia ja erittäin viihdyttäviä. Tämä on oikeastaan niin kuin mainitsinkin niin koko perheen juttu ja se on hienoa, että se yhdistää sitten koko salibändin väen tässä. Viimeinen kyssäri. Tuolla on tosin viimeinen erä vielä pelattavana, niin mikä on sun lopputulosveikkaus? Aika hurlumheitä on ollut. Mielenkiintoinen. Kyllä mä uskon, että SPV tästä ottaa voiton ja olisiko 8-7. Katsotaan, kuinka käy. Täällä on peli paketissa ja peli päättyy 7-8 jatkoajalla TPS:n voittoon. Jari Hankkiva SPV:stä. Mitkä fiilikset jäi pelistä? No totta kai päällimmäisenä pettymys, kun hävittiin, mutta ei mitään. Hyvä vastus ja hieno tapahtuma, paljon yleisöä, niin on niin huonempiakin fiiliksiä ollut, mutta harmittaa, kun hävittää. Nämä seuraavat kysymykset on lähetetty IG-seuraajien toimesta, eli seuraajat on lähetetty sulle suoraan haastattelukyssärit. Ensimmäinen kysymys, mikä on parasta salibändissä?
paljon niin hyviä juttuja. Sinä otat kaverit ja maalin tekeminen ja kaikki semmoinen fiilikset, mitä saa kun onnistuu. Mikä on sun paras salibändi maila? No kyllä toi Oxdogi, mikä tällä hetkellä on, niin mulla on kaikenlaisia mailoja ollut tässä vuosien varrella, mutta toi tuntuu kyllä parhaalta, eli sanotaan Oxdog. Paljon meni kinkkua jouluna? Aika vähän. Mä en oo vaikka kropasta voisi kuvitella, niin en oo ihan hirveän suuri kinkuystävä, mutta ei mennyt hirveästi. Mistä nautit salibändissä? Onnistumisista, maalin teko ja kaikki semmoiset tunteet, tapahtuu jotain hyviä juttuja kentällä, niin semmoinen. Kauan olet harrastanut salibändiä? Mä oon aika vähän aikaa. Mä rupesin pelaa tosi myöhään. Sanotaan, että olisiko 16, kun rupesin pelaa. Semmoinen 10 vuotta. Mitä seura merkitsee sulle? SPV on aika hieno seura. Tässä on, tää on varmasti kaikki sanoo, että oma seura on semmoinen yhteisöllinen ja tämmöinen, mutta kyllä mun mielestä huokuu vähän ulospäinkin tästä SPV:stä semmoinen, että on aika semmoinen mehenkinen seura. Paljon merkitsee. Paljon nousee penkistä? Yläasteella varmaan viimeksi kokeillut. Mä veikkaan, että kyllä mä ehkä 70 kiloa saisin. Miten sä teet niin paljon maalia? Mä lauon niin paljon, että kaikille junnuillekin vaan kun räiskii tarpeeksi paljon, niin aina joku menee sisään. Minkälaisia vinkkejä voisit antaa junnuille laukumiseen? No kyllähän sitä reenata pitää. Mun mielestä se on ainakin hauskinta tässä hommassa laukoa sitä palloa sinne maaliin, niin ei se hirveän pakkopullalta pitäisi tuntuukaan se reenaaminen. Et laukokaa paljon vapaa-ajalla ja reeneissä näyt tälleen, niin sit siihen tulee semmonen hyvä tatsi, että se saattaa joskus pelissäkin mennä. Viimeinen kyssäri vähän liippaa tuohon äskeiseen myös, niin minkälaisia vinkkejä antaisit salibändiä harrastaville tai huipulle tahtoville? No pitäkää nyt ainakin hauskaa ihan alkuun, että ei tää niin vakavaa ole. Hauskanpito on tärkeetä ja semmonen, että nauttii siitä hommasta ja tälle. Eero Kosonen, peli on myös paketissa. Sä tulit jakamaan nimmareita vielä MM-pystyn viereen. Miltä tuntuu nähdä näin paljon faneja ja porukkaa täällä seinällä? No huippujuttuhan se on, että peli hävittiin tuossa, mutta ainakin huomaa sen, että ihmisiä on sillä tavalla ollut tärkeä juttu myös niin kuin faneille, että voitettiin silloin pari kolme viikkoa sitten Prahassa. Se on hieno juttu faneille ja pelaajille ja koko salibändin yhteisölle. Hieno juttu. IG-storin puolella on lähetetty teille kyssäreitä ja sulle tuli aika monta kysymystä. Muutama kyssäri oli, että miten sä oot niin hyvä maalivahti, miten tähän vastaisit? No jaa, en osaa siihen sanoa, että se on se. Yrittää kehittyä joka päivä paremmaksi ja niin edespäin, että niin ei se, siihen ei sillä tavalla ole mitään oikotietoja. En itsekään koe, että on vielä omia maksimeita niin edes saavuttanut maalivahtia, että kyllä se niin kuin sillä tavalla varmaan eteenpäin potkii se, että ei ole vielä sellaista maalivahtia tullut, joka kaikki vedot torjuisi, niin koko ajan joka päivä on pikkusen kehitettävä, niin se kyllä potkii sitten eteenpäin. Toinen eniten kysytty kysymys oli, että minkälaisia vinkkejä sä voisit antaa maalivahtiksi haluaville? No ainakin se, että itsellä on ollut se, että nuorena niin pelasi kyllä kaiken maailman eri lajeja ristiin rastiin, että se, että harrastaa paljon ja monipuolisesti nuorena, niin se kyllä sitten ruokkii sitä, että joku laji sieltä sitten löytyy. Ja en ole ikinä ollut oikein sellainen, että tykkään siitä, että erikoistutaan liian aikaisin. Ehkä se on nykyaika, että erikoistutaan aikaisin niin kuin johonkin lajiin, mutta itsellä on ollut ainakin se, että pelannut paljon eri lajeja ja sieltä sitten oma juttu valikoituu kyllä ajan kanssa.